No niin, eli moroa kaikille sen hegettäjällä. Tänään videon aiheena on Season 8 virallinen traileri sekä Battle Pass traileri. Eli tosiaan tämän videon aikana mä tuun käymään läpi noin viralliset trailerit liittyen tuohon Season 8 sekä Season 8 Battle Passiin. Ne on julkaistu ihan hetki sitten, eli ne on täysin uusia, eli moni teistä ei varmasti ole vielä nähnyt näitä. Jos te aiotte pelaa Season 8, niin laittakaa videolle nyt tykkäys. Mä aion tänään upata vielä toisen videon teille ja mä tuun siinä arpomaan jo 20 000 tilaajan V-Bucks giveaway voittajat. Ja mä tuun totta kai arpomaan teille myös pari ilmasta Season 8 Battle Passia. Eli aina mitä teidän pitää tehdä, jos te haluatte osallistua tähän Battle Pass giveawayhin, on kommentoida alas Battle Pass ja se millä te pelaatte Fortnitea. Mä tuun jakamaan nämä Battle Passit ja V-Boxit tän illan aikana, eli kannattaa nyt olla todella aktiivinen kanavalla, jos haluu voittaa. Ja pari niistä teorioista, joista mä puhuin mun teoriavideoilla, niin tuli itse asiassa tähän peliin ihan oikeesti. Ja tosiaan, jos te olette tienannut se ilmaisen Battle Passin, niin menkää käyttää itemshopissa koodi HGYT. Tän koodin avulla sä voit lahjoittaa mulle ilmaiset 50 senttiä, jos sä oot käyttänyt mun koodia. Ja mä en todellakaan pidä näitä rahoja kokonaan itselläni, vaan näitä tulee myös käyttämään erittäin isoihin giveawayihin ynnä muihin. Mut tosiaan mä häpistyn tarpeeksi, että nyt lähdetään checkaamaan tää Season 8 virallinen traileri. Kun mä näin tämän trailerin ekaa kertaa, mä olin täysin hämmästynyt. Siis tää traileri on ehkä kaikista season trailereista paras tähän mennessä. Mä en malta ohtaa, mitä kaikkea siistiä meillä tulee tähän peliin nyt ja tulevaisuudessa season 8 aikana. Ja tää ei todellakaan tuu jäämään mun ainoaksi videoksi tältä päivältä. Sillä mä tuun tekemään tänään ainakin vielä Battle Passin esittelyvideon. Mut tällä hetkellä itse servuille ei vielä pääse. Mut eikä käydä sillä välin tsekkaamassa tää Battle Passin traileri. Adventure awaits in the Season 8 Battle Pass. The Battle Pass features over 100 unique cosmetics to earn as you level it up. When you first buy the pass, you'll instantly unlock two brand new progressive outfits, Blackheart and Hybrid. Plus, if you opt in for the Battle Bundle, you'll instantly get Sidewinder as well. There are 100 tiers and over 100 awards to earn, including new wraps, pets, emotes, and more. Remember, you keep all your rewards after the season ends. New in this season to all players is the Party Assist feature. Before a match, you can pick a daily or weekly challenge, and your friends can help you complete it. The Season 8 Battle Pass is available right now for just 950 V-Bucks. A new adventure awaits in Season 8. We'll see you in-game. No niin, nyt kun te olette nähneet molemmat Season 8 trailerit, niin te olette varmaan aika hypeissä. Tää oli tosiaan tämmönen vähän lyhyempi video, koska mä halusin näyttää teille minkälaisia noi trailerit oli. Mutta niin kuin mä sanoin, niin mä tuun uppaamaan teille vielä pitemmän videon tänään. Kiitos kaikille, jotka jakso katsoa tämän videon tänne asti ja me nähdään tänään myöhemmin toisen videon parissa.